Oikein hyvää päivää. Tässä mulla on nyt työpöydällä sunnuntaipäivän kötöstys. Siinä on lietepumpu akseli, kun loppu kömmänän rakennuksesta materiaalit, niin piti kaivaa vanha lietepumppu esille, että ruvetaanpa entisöimään sitä nyt kokeilumielessä. Tuon verran siitä nyt on tähteenä siitä pumpusta, kun mulla on tarkoitus muokata se veden pumppaamiseen, että siitä ei ennen tarvitse olla sitä lietteen sekoitusmahdollisuutta. Sen takia tästä on murjottu ne ruosteiset sekoitusputken osat poikkeen, ja tuossa reijässä oli semmonen läppäventtiili, millä niin kun vaihdettiin sitä pumppaukselle menemään, taikka sitten käännettiin se läppä tähän pumppuputken eteen, niin sitten se meni sinne sekoitusputkeen. Niin se jouttaa pois, ja tuo seinämä käännetään tuosta, niin se on vain pelkästään pumppaamiseen. Ja samalla sitten kun se alkuperäinen runkohan oli tuon näköinen, että se pystyttiin vaakatasossa kuljettamaan ja sitten tulla sylinterillä kitristämään sinne pumppauskaivoon tai lietesäiliöön, niin tuota ei tarvita ennen. Mulla tulee se suoraan tuohon nostolaitteeseen sillä lailla, että se sojottaa tuolla taaksepäin ja sitten se nostolaitteella lasketaan johonkin järveen tai lammikkoon, mistä otetaan sitten vettä kastelluun tai kultahuuhtommoon. Mä viime syksynä satasella ostin tämän yhdeltä lopettaneelta muotilalta. Se oli imassut ison tukon muovia tänne rupeiliin ja se oli sitten aiheuttanut semmoisen, että tässä akselin yläpäässä on semmonen, mikähän onko se kyns vai haarukkakytkin vai. No kuitenkin tuommoinen, missä on nuo pienet patit ja siinä on se kumivaimennin ja toisella puolella on sitten kanssa samanlainen ratas ja se vähän niin kuin antaa myöten. No niin, no kuitenkin se oli sitten kanssa aika huonokuntoinen ja laakeri oli huonokuntoinen tuossa. Laippalaakeri oli siellä ja siinä on tähteenä palaset, mitä siitä jäi. Niin se tuo kytki on muuten tuossa kulmavaihteessa, niin se oli siinä muovi-imasussa mennyt aika huonoon kuntoon. Kulmavaihehan oli vettä tietysti täytänä, kuten tavallista. Mutta tuo osa jääpi poikkeen nyt. Sitähän ei pysty tuommoista mutkoa käyttämään, jos se suorassa sojottaa taaksepäin tuo. Se on vähän auki tämä suunnitelma, että mitä minä tien siihen. Siihen pitää ehkä panna hydraulipumpun kertoja tai joku semmonen, että sua pistää nopeutta lisää. On se nyt on sitten sen ajan murhe. Nyt yritetään saada tähän ohjelmaan paikattua tämä. Eli se pitäisi puhistaa ja täyttö hitsata ja sen jälkeen koneistoa se oikein lipakan pyöreäksi silleeksi. Tässä ei ole keskiöreikiä eikä mitään, niin minä rupesin tuohon tekemään tämmöistä pyöritysalustoa sille. Eli siinä on rimojen päällä ja lankkujen päällä tuo akseli nyt, että se jääpi vähän niin kuin ilmaan tuossa. Ja se on nyt siihen asemoitu sillä lailla, että minä pistän vanhat ostoskäärirenkaat tänne lankun päähän. Niin se sitten pyörii niin kuin näihin rullien varassa oikein niin kevyesti, ihan niin kuin kuulalaakereilla. Niin se on helpompi hitsata sitten ja varsinkin kun minä rälläkällä hion sen silleeksi sen pinnan, niin se käyttää niin kuin itsestään siinä. Minulla ei ollut tästä tarkoitus tehdä edes videota, mutta nyt kun kahtelin YouTubea, niin siellähän ei ole juuri yhtään lietepumppuaiheisia videoita ja semmosia, missä vähän tehdään jotain pientä huoltoa niille. Tässä tullut nyt tämmönen yksi näkemys, mitenkä tämmöisissä pulaha-ajan olosuhteissa saadaan pikkusen ehkä parannettua. No sen näkee, että suohanko sitä toimimaan, että parannoiko se vai lähteekö se romuukolle sitten. Aika näyttää. Nythän se pitäisi pyöriä siinä kivasti. Pitää vähän putsata sitä tuossa enimpiä ruosteita poikkeen ja sitten hioa vähän oikealla hioma laikalla sitä ja sitten vain ihan tavallisella mikkilangalla hitsata jorraatellaan siihen täyttöjä.
Semmonen. Eiköhän tuo nyt tähän tarkoitukseen vältä, että jos siihen ruppes korventamaan mikillä vähän lisää rautaa. Pikkusen taitaa olla nuo minun rullat kierrossa tuossa, kun minä rälläkällä hankasin tuon silleeksi enimmät ruostepatit tuosta renkaihin kohdalta, niin se on nyt 6 senttiä siirtynyt sivulle päin. Ja nuo katkaisusirkkelillä sahasin suoraan kulummaan, että ihan just sen takia, että ne jos on rullat kierrossa, niin se lähtee ajamaan tuota akselia jonnekin päin. Joku siinä on pielleen mennyt, kun se ei pysy kohdallaan nyt. Vai eiköhän tuo nyt saa tämän jyystettyä, ei ne niin paljon liiku siinä. Akseli näyttää onneksi aika suoralle, että se ei vipata, kun pyörittelee sitä. Jotain pienempiä akselia minä on sillä lailla, että on just tämmönen lankkupeti ollut ja siihen on tehnyt ne niin kuin keskiökäreet ja niihin varassa on pyörittänä ja hitsanna ja sitten rälläkällä kun on ajanut sitä kylkeä silleeksi sitten siitä, niin se on se rälläkkä pyörittänä sitä akselia siinä samalla. Niin se on ihan toimivaa kikkaa ollut joskus. Tämä tuntuu olevan niin painavaa tämä akseli, että se ei tulla rälläkän hankulla jaksa lähteä pyörimään. Voi voi. Pääskysetti on tehnyt poikasia, kun on munankuoria täällä lattialla. No niin. Se on oikein vanhan ajan kemppimaskin kanssa hitsata jorraateltuna nyt. Siinä se nyt loppuilta männöö, kun hiljalleen pyörittelee, onpa lämmin, niin pyörittelee tuota ja rälläkkätä hankoa tuossa kyleissä sitten. Voihan hitsin hitsi, kun siinä on vielä melko jorraattelu ennen kuin tuo on kunnossa. Mä niin kötöstämällä hitsasin se, että siellä on noita syviä kuoppia. Niitä pitää vielä hitsata lisää noihin syvimpiin kolopaikkoihin tuomossiin. Ja tuollakin on syvä kuoppa. Ja sitten jyysteen vain ne tasaiseksi ja saapi 2 päivää pyörittää tätä ja pitää rälläkkätä tuossa kyleissä. On kyllä se siitä ehkä valmistuu joskus. Viiperi laikan kun laittoi tuohon, niin rupesi metalli ohenemaan. Tuossa on tuommoinen ohuempikin. Nuo karkeet aika ärhäköitä. Sillä kyllä lähtee. Raatajauhoa tulloo lattialle kunnon kasa äkkiä. Taisi käydä sillä lailla, että ei lähde puhtaaksi, kun minä en ole tarpeeksi paljon saanut rautaa tänne lisättyä. Tuo on just 50 nyt tuossa. Ja siinä on vielä noita koloja näkyy olevan. Tosin en minä tiedä kuinka paljon ne haittoisi siinä sitten siinä, kun siihen tulloo se muovinen tai kuminen laakeri. Niin pitäähän se vielä kiilotteen ja ohuella hiekkapaperilla ajoo vielä ihan
niin kirkkaaksi kuin suopi sen, että se olisi mahdollisimman hellävarainen sinne laakerille sitten. Ja huokosia on tuolla, kakosteli vähän hitsipilli, se tarttu kiinni lanka siihen. Ei kun tuulen puuska se suottu muuten ollakin, kun tässä on tuuli hiljaa henkäilöä aina tänne. Tuon näköiseksi se nyt tuolla hienommalla viiperilaikalla suopi, että onhan se vielä tuommoinen hiotun näköinen. On se vähän suorempi ja tasaisempi kuin silloin ennen hitsailua ja rälläköintiä. Tiedän, vaikka sillä saisi muutaman vuoden lisää käyttöikkeä tälle pumpulle. Pitää vielä joku semmonen oikein hiplee laikka ehtiä ja aio tuota pintoa vielä. No sehän Possin kone otti ihan hyvästi sitä. Nythän se on aika silleen tuntunen. Pikkusen näkyy niitä viiperilaikan ruoamuja tuolla, mutta kyllä se nyt sopi välttää. Minä intouvuin niin rälläköimään ja kötöstämään, että en muistanna edes kuvaillakaan tässä välillä. Töttörö on nyt tuon näköinen tuossa tuloillaan, että siihen liistaroijaan mutkaputkia jorautellaan saamat kiinni. Kohtalaisen pienillä ilmaraoilla saapi kötöstettyä, mutta pitäähän sitä vähän tuommoisia tyhjän päälle hitsauksia tehdä siihen. Eiköhän se siihen tartu kiinni. No niin. Eilessä iltana tuli niin kova inspiraatio tehdä tuota lietepumpupesän koppoa, että en muistanut siihen laakerihommaan sitten syventyäkään, enkä kerin. On jo uudet ruosteet siihen valuna hienosti. Mutta tämä, siellä nyt on tuon näköinen pesä, joka on, minä on se jo mitanna, se on suunnilleen 75 millinen, elikkä tuon kokoinen suunnilleen. Eihän tämä sovi tämä tönäri tänne reikään, mutta jollain mittanahalla minä sitä kahtelin ja arvuuttelin, että se on 75 milliä. Ja syvyyttä sillä on tuonne olakkeeseen. Mitäs sinne onkaan? Otetaanpa huolellinen mittaus sinne. Miksi tämä ei nyt kule tämä mitta? Väärältä puolen työnsin sitä. Elikkä tuohon ja noin. Nyt ollaan tarpeeksi lähellä. 97,5, kun se näyttää. Eiköhän se ole 100 milliseksi tarkoitettuna. Siihen pitäisi loakeri tehdä. Katsotaanpas mitä vaihtoehtoja minä olen siihen löytänyt. Alkuperäinen laakerihan on tämän näköinen. Eli se tuolta kuultaa läpi, että se on tuota valakkeita muovia ollut. No mitähän pommia se onkaan tai nailonia. Siitä on vain tuommoinen holokki ollut ja jossain näkyy kierrereikä siinä. En tiedä onko se kierrereikä vai onko se vain tullut siitä pultista. Siinä on semmoinen toppari, mikä pitää sen paikallaan.
Se topparihan on tietysti ruostunut jummiin. Se on tuossa. Tuo rälläköijän tuosta poikkeen ja tehdään siihen hitsit täppipaikaksi. Tuolla on jotain laakerholokkia, mutta nämä on vierän kokoisia. Ja tämän näköinenhän siellä olisi voinut olla uutena, paitsi eri kokoinen. Tämmöistä tankoa on metritavarana, putkena ja tankona, että siitä pystyy sorvailemaan semmoisen laakerin kun huvittaa. Mutta minä kuulin semmoisen tiijon, että kumilaakeri olisi parempi kuin tämä muovinen. Lähdetäänpäs ehtimään tuolta Vesakosta, että onko minulla kumimattoa. Elikkä laakeripesä, kun on 75 milliä halkasijaltaan ja pumpuakseli on 50 milliä, niin siihen jääpi 25 milliä tyhjiä niihin väliin. Ja se kun jaetaan toiselle puolelle akselia ja ensimmäiselle puolen akselia, niin tarve olisi 12,5 millimetriselle matolle. Mutta onko mulla niin paksua kumimattoa tänne suojaan tuotuna? Tuolla näkyy sementtimyllyn rengas. Onpa märkiä horsmia. Nyt kastuu kyllä pelihousut. Täällä alkaa kumimattovarasto. Tuolla on ohutta luirua. Oi vitsi, tuo on just hyvää. Tästä se tullut. Tuon kokoinen valmis suikalle sattu löytymään, niin en ruvennut leikkaamaan siellä. Tässä nyt ei sitä kangasvahvistusta ole, vaan en minä tiedä tarttooko se sitä. Netistä kahtelin näitä tietoja näistä kumilaakereista, niin joku mua Jussi sanoi jossain foorumilla, että parsmatto on sammoa tavaraa. Vaan minusta se parsmatto, kun sehän tehdään kierrätyskumista, niin se on semmoista roohetta ja se siitä vulkanoidaan ja puristellaan sitten matoksi. Niin se on niin semmoista rakkeista se kumi siinä, että minä luulen, että se murenoo tämmöisissä ekstreme-olosuhteissa. Niin tämä tämmönen mattokumi on paljon parempaa, kun tämä on kuitenkin ihan semmoista ehtaa tavaraa. Siitä pitäisi nyt leikata 9,5 senttiä leveä suikalle, että siihen 10 sentin pessään jäisi vielä 0,5 senttiä rikalle sinne yläpäähän, kun sinne pitää prikka sorvata. Ja alapäähän minä laitan vielä isomman, jos oikein hurjaksi menen, niin ihan pronssisen semmoisen rikaa, että se on tavallaan sekin vähän laakerina, jos se sattuu se pumpun siipi nousemaan ylös jossain vaiheessa, niin se vastoo sitten siihen. Kai että siinä kävisi rautainen nirikka ihan yhtä lailla. Mutta tästä pitäisi nyt yrittää jotenkin leikata 9,5 sentin suikaletta. Terähän se saisi olla hyvässä kunnossa. Ja sitten kun pistetään vähän öljyä tuohon, se sujuu tuo kumileikkoaminen sen jälkeen niin kuin vinkuintialaisessa kumipuslatehtaassa. Luipakasti männä. Se on melko sitkeitä tavaraa tai jyyste tuo kumi, jos sitä ei öljyä. Vähän pitemmän siivun leikkoon, että on varaa tehdä vaikka parikin harjoituskappaletta, kun ei nyt ole ihan varmaa, että onnistuuko tämä.
Semmonen lötköhän siitä tuli. Tässä nyt on semmonen juttu, että tämä on pikkusen paksumpata kuin mitä minä tarvitsen. 12,5 millistä pitäisi olla ja tämä on 15,5 millistä. Pitää ensin yrittää työstää ne urat siihen joten niin kuin siinä oli siinä alkuperäisessä mallissa ja varmaan sitten tuolla viiperilaikalla vähän hankoon sitä pintoa, että jos sitä pari milliä saisi ohuemmaksi, niin silloinhan se olisi mitoissaan. Kokeillaan ekana 2 millin katkaisulaikalla väjellä niitä uria tuohon, että mitenkä se lähtee sujumaan. Kylläpä tullut inhoittavan tahmeita möhnää tästä, kun tämä sullaa tuo kumi tuossa. Eikä pysy tuo matto tässä pöydällä. Pitää maalata tuommoinen topparilaata tuohon pönkkeemmään tuota. Piti vaihtaa tuo hiomalaikka tuohon, että on vähän leveämpiä nuo urat mitä tulee. Kyllä minä luulisin, että tuosta voisi tulla lietepumpun laakeriin välttävää laatua. Oho, savua on niin kuin pimmerpartyillä oltais. Piti pikkusen syventää noita uria tuossa ja tuommoisen yhden pikkusuikalleen lyhensin sitä. Tätä varmaan joutuu työstämään vieläkin pienemmäksi. Lyhyemmäksi vielä. $80 milliä. Saattaapa olla, että ei onnistu. En tiedä, saanko minä ajettua tuolla viiperillä tätä ohuemmaksi. Melko ärsyttävän tahmeita on tämä. Tuokki on nyt ihan tuommoisessa suuruksessa tuo minun rälläkkä. Kylläpä on inhoittavaa ainetta. Pelihousutti jo ihan tuommoisessa. Nythän se kääpi. Tämän näköinen tästä tuli. Nyt vain ne 75 ja mitähän siinä tekisi? 60 millinen reikä. Ulkohalka se 75 ja 60 reikä, niin semmoset rikaat siihen. Tai ainakin yläpiehän semmonen ja alapiessähän se sopii olla sitten tiukempi, että se tavallaan tullaan tätä raotoa vasten ja sen pumppupesän laipiota vasten sitten se niihin väliin se laakeri rikka. En enää muista, että mihinkä jäättiin, kun viime kerralla kuvasin tätä pumppuhommelia teillä. Mutta nyt on tämmönen korjaussarja nyt tässä valmiina. Eli siinä on iso rikka, mikä tulloo tuonne akselliin, tänne tähän päähän. Ja sitten on tämä super kumilätty, mikä tulloo laakeriksi tähän ympärille. Ja viimeisenä on sitten sinne laakeripessään tämmönen rikka, että se tulloo siihen, että se ei pääse tuo matto sinne pumpun putkeen luirahtamaan. Tämmöiset setit. Se varmaan on käynyt sillä lailla, että siinä on siinä laakeripesässä vähän ruostekarstaa. Niin pistetäänpäs pikkusen tuommoista öljyä tuonne suristimeen ja käydään vähän pöräyttämässä siitä sitä karstoa poikkeen.
Sehän voipi olla, että vielä jouduttaa tätä rinkulata sorvoamaan pikkusen ohuemmaksi. Mutta kohta se selviää. Eihän se mene sinne lähimainkaan. No se on vähän vingutettava siitä ruostetta poikkeen. Ja en tiedä mitä, kai minä tuon pultin, niin millä on se entinen laakeriholokki, niin tuon koitan katkaista tuolta. Ei siitä paljon ole kyllä tähteinä tuosta napukasta, mikä tuolla on. Mutta vähän kuitenkin. Melkoinen puheripuli on tuolla Pääskysellä. Minnekä ne mennään? Ei sitä saa tässä valossa näkyviä. Tuolta se lurputtelu kuuluu. Nyt oli kyllä sen taso yllätys, että en olisi tätä uskonut, että tuo lähti pyörimään. Lähteeköhän katkeamata poikkeen, kun rupeaa jääkäksi menemään. Pitää panna vähän öljyä. En olisi voinut uskoa tätä todeksi. Se vaan irtos. Tämä on kyllä niitä tappauksia, että joskus taikuri yllättää itsesäkin. Piti ottaa tuo pumppu jo tuohon lähemmäs vingutettavaksi traktorin nokkaan kiikkumaan. Katsotaanpas joko se nyt sopii tämä tötsä. Nyt se menee kuitenkin jo vähän niinku höplöttämään, mutta mä taian sorvata tuosta puoli milliä poikkeen ulkokehältä ja sitten loput hakataan vasaralla, että se menee sinne. Tuolla näkyy tuo alkuperäisen reuna, että se on kulunut soikkeeksi tuolla lailla, kun on laakerista loppunut jo muovi siinä, niin se on sitten painattanut tuonne laittaa se akselin. Nyt on sorvissa pyöräytetty puoli milliä ulkomitasta poikkeen. No sehän jo melkein. No ei. Hittolainen kun tietäisi, että uskaltaako se hakata tuonne. Se jos ei menekään pohjaan asti, niin vierii kyynel, vierii toinen. Mitähän tälle nyt tekisi? Kyllä se nyt on pakko mahtua. Sehän meni pohjaan. Rupesi tuo lyöntituurna kilisemään erilaisella äänellä, niin se tarkoittanee sitä, että nyt se ei enää mene pitemmälle. Tuo rikaan pitäisi sopia sitten tänne. Sinnehän se laippa meni. Tuo on nyt alapian rikka paikallaan. Tätä minä vähän mietin, että survosko sen tuonne pumppupessään vai pyörittelisikö sen teipillä tänne rullalle ja sitten työntäisi akselin paikalle. Tuo on niin karkea tuo ruosteinen pinta, että se pitäisi viiperilaikalla ajoa läppeensä puhtaaksi, jos se meidän olisi panna tuonne pesään työntää tämän lerpukan ja sitten tuikkoistu akselin läpi. Tämä on aika tiukka survottavaa tänne. Näkyy se menee. Tämähän ratkesi nyt tällä, että sillä laakeri on nyt paikallaan.
Niin se on sitten ajettava viiperillä tuo akseli puhtaaksi. Olipas se pölyistä touhua. On se aika paljon silleemmän tuntunen kuin ne karheimmat ruostekarhennukset on siitä enimmäkseen hiottuna. Tiedän vaikka menis paikalle. En tiedä uskaltaisikohan sitä öljytä tuota luakeria vähän sen niin. Pitää öljytä keppiä sitten jos ei mene noudata uppoamaan tuonne. Onpa paino. Eihän sitä saa sinne elävä erkkikkiä sulluttua. Voihan kyynel. Nyt pitäisi ottaa huippukivoa liukkaria olla siinä. Ei oikein öljyllä uskaltaisi öljytä tuota kumia, että se ei vaan lähde pehmentämään ja turpoamaan sillä öljyvoitelulla. Voi kikkelströmming. Hei, nyt tuli kirkas visio. Haettaa maitohuoneesta fairyä. Vairyllä liukastetaan tuo sauva. Pisara riittää. Toivottavasti tämä toi tepsii. Onhan tämä nyt melkoinen luipakka patukka tässä nyt voijeltuna. Kylläpäs onni työläs Savo. Tulikohan siitä vähän liian tiukka? Oh jee. Siinä se on nyt uusi laakeri hökötys siellä paikallaan. Tässä olisi vielä syytä panna tänne toiseen pian uusi laakeri, mutta kun minulla ei ole sinne semmoista. Kun se tuli tuhottua siinä irrotuksessa. Irrotusvaiheessa, niin se on uusi hommattava. Tuolla on jäänteet siitä ex-laakerista. Se on nyt topattava minun tämän video tähän, kun muuten tulee koko illan elokuva. Joutuu jo näitäkin videoklippiä leikkaamaan varmaan aika paljon lyhyemmiksi. Mutta laittakehan, jos jollakulla on näkemystä ja kommenttia tuosta kumilaakerista, että
Olisiko sitten niin pitänyt sorvata nailonista taikka siitä pommista se valakee muoviholokkilaakeria siihen. Että mikä se on paras tämmöisessä. Minä koitan tästä, kunhan kesäloma on ohi, niin rakentua tuonne toiseen päähän sen nostolaite sovitteen ja sitten pumpattaan tällä vettä kokeilumielessä, että toimiiko se. Mutta eipä tässä aata muu kuin nyt sanoa vain kiitokset kaikille katsojille, jos joku sattuu Vilmin kahtomaan. Kiitokset.